Tai tulee sun siihen puolesta. Ahven suuri. Mitä avi? Vahvoit sen aukon. Voi raiski. Vaatta hän. Verran rupentaa kurat paakis mulle. No minä ei tiedä. Syksyt ahvenat ei ole ilus pyytetty. No sä saat aruva. Sykit ahvenat. No vaatta. Meillä on siin säinäid ja avisid ja ahvenaid nii kassile kui omal. Aga see on täitsa mõõdus ahvena. Rain, mis sa arvad? Ja kui kurku ta pani. No, see on täitsa mõõdukala. Näed, kui kurgus on. Ja. No, on täitsa mõõduskala. No, pane kinni, teeme mõne pilli ka.